nämä kaikki rakennukset on hautoja niin sanotusti. Eli joissain on yhtä tyyppiä, kahta tyyppiä. Jossakin voi olla varmaan vähän enemmän. Ja aikamoinen, näyttää ihan asuinalueelta. tää on jyrkkä mäki ylös, tää on talvella ihan perkeleen liukas. Niin, talvella nimenomaan. On just täällä niitä ongelmia. Tää on, tää on aika laaja alue ja täällä kyllä maksaa toi hautapaikka eli tontti niin sanotusti niin ehdottomasti kallein kuin mistään muualta Surikaan alueelta. Eli täällä ei paljon persaukisia. Siis tämähän näyttää suhteen kunnon asuinalueelta. Tää on joo ja tässä on nää sitten nää ruohoalueet, niin tässä on ehkä vähän sellaisia halvempia, mutta silti täytyy olla varmastikin vaikutusvaltainen, että tuosta saa yleensä spotin. Ja noi on sitten tosiaan semmosia, että näissä on joissain rakennuksissa, näissä on ilmastoinnit, juokseva vesi, valaistukset. Täällä sitten välillä niillä on muovituoleja ja pöytiä tuolla sisällä noissa rakennuksissa. Tänne tullaan viettämään tämän vainajan syntymäpäivää ja ne syö ja juo täällä ja vähän juhlistaa. Ja hieman eri meininki kuin Suomessa. on vähän joo, täällä kyllä. Meilläkin kävi kerran asiakkaat ja siellä oli sellainen iso tarpoliini, missä oli vanhan muorin kuva ja 85-vuotissynttärit ja ne varas kaikki huoneet ja yksityiseksi sen meidän uima-allasalueen. Ja se mä no missä te muori on, että mä menen sanoon onneksi olkoon, niin ne sanoi, että ei kun se kuoli 15 vuotta sitten. Eli ne juhlisti vielä 15 vuotta sitten kuolleen mummon syntymäpäivää isolla rahalla. Joo, tässä on kyllä. Tästä on mukavaa ajella läpi, kun ei porukka ole Suomessa pahemmin nähnyt tällaisia. Meillä on erilaiset kuitenkin noin. Ja tää on kunnolla tilaa täällä ja siis se voi hämmästyttää, että täällä ei ole ketään laittomia niinkö squattereita, maavaltajia. Ei. Ja täällä on vartijat 247, puutarhurit painaa koko ajan hommaa. Täällä on ihan täys henkilökunta yötä päivää. Tässä on parhailla alueella, siellä näkyy Surikaan satama, mistä menee lautat Siarkaalle ja keskusta menee tuo takana jossain. Muista. Ja sieltä tehdään vastapäätä sitten lisätilaa, kun ei enää täältä kun ei kukaan kato muuta pois, niin täytyy tehdä mieluummin lisää tonttia. Pikkusen hirvittää tää tietä. Tää on aika jyrkkä, vaikka se ei aina kamerassa näyttää. Ei kamerassa ei näytä varmaan niin jyrkältä, mutta tää on tosi siistinä pidetty tämäkin. Joo, kyllä täällä siivoillaan koko ajan. Ja okei. Ja siinä laajennettaa sitten. Kyllä. Pitäisiköhän ostaa jo sieltä pois? Paljonko maksaa tommonen tontti? En tiedä, mutta täytyisi kysyä mikä voisi olla neliöhinta. Mutta jos nyt niin, ei kyllä en uskalla sanoa yhtään. Joo. Se voi olla ihan mitä vaan. Siinä on meidän venekuski Julito ja Juliton kämppä ja vaimo. Hello! Julito on 160 vuotta ajanut näitä välejä täällä ja on mun mielestä paras venekuski. Ei se ole oikeesti kuin 70-vuotias, mutta se on aika sitkeä ukko. Ja tässä katon näkyy vasemmalla, niin kuinkahan sitten kameraan välittyy, mutta tässä on helvetisti näitä giant clampseja. Niitä on niin kuin ihan täynnä tää alue. Oppas. Ja tosta vähän näkyy. Joo. Niitä on todella paljon tässä molemmin puolin, mutta tossa tää puoli nyt ehkä. Tän äijän kämpän eessä on jättiläs. Joo, se on keräily niitä, kato tänne. Ai, se on keräily niitä, jaa. Joo. Jostain niitä aina löytyy. Me saadaan sieltä nyt käteen yksi, niin ne on aika painavia. Jaa. Painavaa sorttia. Niin. Siisti. Joo, tuossa on tuo näkyy tommonen. Joo. Ne on eläviä olentoja. Nyt vaan kun otat käteen sen, niin pidetään alhaalta kiinni ja perkele pistä sieltä ylhäältä mitään, pidetään sulla käden. Se on tosi voimakas. Ai niin voimakas, että tuolta alhaalta vaan kiinni se antaa sen tuolta. Joo. Jos sä haluat olla siellä kuvassa, mä voin sua kuvaa, jos miten haluat. Se on päällä. Joo. Sieltä se Julito noukkii
Nämä on 70-vuotiaita suurin piirtein. Ja painaa sellainen 10, 12, 15 kiloakin, riippuu koosta. No niin, ja sieltä vähän, se vähän skvirttailee vettä pois, että pidä silmäkki, ettei tuu päin pläsiä, mutta otat sieltä vaan käteen. Passi. Tässä pitää vaan. Ei mene lattia passi. Niin. Missä? Tämä on aika painava. Tämmönen jättilässimpukka. Kyllä. Tuosta näkyy tuo pehmys tuolla sisällä. On tää joku, ehkä 15 kiloa painaa. Tai tämmöstä. Joo, ei tuu mielenkään laittaa kättä tämmöstä sisällä, mutta siisti. Joo. Selvä. Selvä. Mikä tää venekuskin nimi oli? Julito. Julito. Joo. Julito vetää tuolta Hummeri nyt näytille. Aina välillä vähän vaikea saada kiinni, että se joutuu tuo vähän aikaa miettimään tuon verkon. Taas 70 jätkä tuolla konttaamassa 40 ulkomaalaisen puolesta. Mutta en ole kyllä ikinä nähnyt taloa, missä on jättiläisimpukka farmi etupihalla. Onko tässä vaimo? Tässä on vaimo. Joo. Good morning. Näin se kuuluu. Timpurityöt kesken siellä. Tää on tämmöstä mangrovemetsää ja ei tää mikään niinku huono osa sitä asualue varmaan oo. Ei, en Sillä, niin. Se on varmaan ite kasannut nuo kivekin tohon ja perustukset Kyllä. laittanut. Kyllä. Paljon kuolleita korallinpalojahan täällä käytetään niinku täyttään toi. Joo. Tässä on ihan tällaista liuskekiveä ja tuolla näkyy korallit taas tuolla vasemmassa kulmassa. Tää olisi kiva alue asua. Tuossa noin mukava vene ja vesietti pihassa ja painaa tuosta keskustaa Niin. 10 minuutissa. Joo. Mikä ei? Tietenkin semmoinen, missä on takapenkki, että saa niinku tuliaisia kaupungista. Niin. Kämpillä. Juuri näin. You got two? Jaa, siellä on hummeria. Hummeria sitten. Tuo on se just mitä mä oon halunnut syödä pitkään aikaa, mutta se on pikkusen tyyris. 30 Dumaginessa maksaa tommonen iso. Joo, no on nyt halvimmillaan 20 € tää Joo, kilo. okei. Joo. Tollanen, tää on varmaan, no tää on lähempänä kiloa. Tää on aika lailla, toi on kyllä kilo. Ei. Oho, onpa terävä. Joo. Älä päästä irti, toi joudut maksaa. Niin. Oho. No, Käännä sitä vähän, niin se on hienomman väritä sitä toisella Oh. puolella. No joo, Julito voi kääntää. no, siinä se. Ei me sua syödä tänne. They are big already. Okei. Se on vähän pienempi toinen. Joo. Voimakas häntä kyllä. Oh. Joo. Siinä on, toi varmaan, sanotaan, että voisiko toi olla ihan joku puolivuotias tää toi. Okei. Se toi on sitä varmaan Joo. jo vuoden. Okei. Jotenkin siinä menee. Jos. Joo, ne lähe. Joo, saavuttiin edellä mä. Jotenkin. Sätki, on tää kyllä yllättävän terävät nää. Niin jo. Niin sorry. Siinä on jotakin tarttumahommia. Se on joo. Tämä chillaa tässä. Se ottaa siinä iisisti. Joo. Nyt ne vähän jo väsy pomppii. Joo. Pistetään takaisin veteen. Mm. Ei tämmönen olisi kiva jossain vaiheessa syödä. No. Pääsee takas kasvamaan. Kyllä. Tarviiko niitä ruokkia vai, tiiäks? Mä täytyisikin kysyä, kyllä mä luulen, että se siinä jotain tiputelee. Julito. What they are eating? What they eat? You put fishes? No, but what they eat? They eat fishes or what do you put there? Rice?
No. Rice. Right. okei. Joo. Eli siis filippiniläinen hummeri myös syö riisiä. Joo. No ihme. Joo. Uskomaton. Siistiä. Yhdestä puusta veitsitty vene. Kaikenlaista. Joo, siellä on toit. Siellä on meidän alakerran lampun korjuskin jo. Joo. Muistaako? Joo, se Lampukorjuskin, mikä eilen otettiin sieltä pois. Joo, se sitten palaamaan. Vittu. Sitä mainitsin. Ei okei, mä mainitsin. 2020. Joo. Niin tässä lähti koko kylä kuulemma pois tästä. Kaikki rakennukset, tuolla oli iso hotelli 8 kerroksessa veden päällä. Oho, Kaikki lähti. kaikki lähti pois. Joo. Tuolla näkyy jotakin taloa. Siellä on jotain jääteitä, niitä tolppia, niinku rakennuksen pilareita, joku on säilynyt. Oli iso ritteri tässä. Kirkassa on vesi kyllä. Täällä on todella kirkas vesi ja siis nyt on vähän niinku lassuvesi. Sitten puolesta niin täytyy tosi tarkkaan tietää mistä kohtaa menee, jos täällä on venätin kameraa. Joo. On muuten kirkas vesi. Oh, ja täällä rupeaa olemaan jo vähän korallia. Joo. Jonkun verran ja meritähtiä paljon. Komiaa. Mangrovepuita. Joo. Tarkkaan menee noin pamput tuolla sivuilla. Mikä? Tarkkaan menee noin sivupamput tuolla. Niin, että Jos ei jää tonne kato mangroven väliin, Joo. pyörähtää ympäri. Täällä on jäävän vitun. Ja täällä ei oo krokotiilia vissiin. Täällä ei oo. Okei. Joo. Kuuli säkkiseltään, mutta ei oo. Niin. Jos tiedetään on tällä päivänä. No niin, siellä näkyy jo jotain rantaa. Mennään tonne toi ranta tossa, mutta mennään tonne Niemenkärjen taakse. Hypätään siellä veteen ja ruvetaan snorklaa. Ja tässä on kato köydet tässä. Näissä puissa pidetään köytistä kiinni ja pidetään päätä veden alla ja nulintaa. Reunaa, niin meidän ei tarvitse tehdä töitä. Ja me päädytään tuolta sitten tuohon rantaan ja päästään ylös helpoten, että ne kiivetä veneen. Aha, Siinä on idea. oli. Juu. Joo, mä laitan varmaan ton pätkän tuosta snorkkelauksesta, kun hyppäsin veteen, niin sitten tämä kameran, tämä gimbali osoittaa niin ihan muualle, mihin pitäisi, niin ei sitä tullut yhtään videota tuosta snorkkelauksesta, mutta oli erittäin paljon merenelämää ja elävät korallit ja tosi laaja koraalialue oli. Ja sitten tultiin tähän, mikäs saari tämä on? What is the name of this island? Vero. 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 Permo. Okay. And owned by who was the owner? Some politician. The owner. And then Yeah. Joo. Tää on kuulemma tämmönen, ei tää viikonloppupaikka niinku paikalliselle. Joo. Ne tulee tähän vuokraa 500 pesoa tällaisen hökkeliin ja ne viettää päivän tässä. Tuolla on grillialue ja ne Joo. lapset on tässä hiekkarannassa uiskentelee ja Joo, isännät grillaa ja juo viskiä. Ja... Joo. Tässä ei oo koralleja hirveästi, mutta tuolla vastapäällä. Tässä on tää vähäsen. Joo, on tässä joo. Joo, okei. Okay. Täällä on paljon sitä mitä se seaweedia, eli niin sä voit tuolta mennä ihan sukeltaa sitä kirkkaan keltaista niin kuin kuplamainen merenalainen kasvi. Niin, että se on niinku salaattia.
Ei, se ei vaan se on, no joo, sä voit pistää sitä totta kai salaattiin, mutta se on sellainen, että sä voit suoraan vähän huuhtaa sitä, ne kastaa sitä tuohon etikkaan ja suoraan suuhun. Joo. Se on kyllä ihan hyvää. Tai se ei ole pahaa, sanotaan. Joo. näin. Siistiä. Niin tää alue on täynnä sitä, eli se menee tuonne ihan noihin marketteihin myyntiin. Ja tossa muuten näkyy, miten palmupuu kasvaa tommosesta kookoksesta, niin lähtenyt tuossa. Kyllä. Jos joku miettii, että miten palmut itävät, niin tuolla tavalla. Sehän itää siitä oikein niin kuin isosta kookospähkinästä. Siitä se lähtee pikkuhiljaa, tulee ulos ja siinä on muutama tulos. Joo. Mulla on ensimmäistä kertaa, kun mä menin Apusaarelle Dumagden vieressä, niin siellä kasvoi noita mustapippuria. Okei. Niin sitten mä olin niin kaukana, kun pippuri kasvaa. Niin kaikkiin on julkinen liikenne. Joo. Julkista liikennettä tuolla menossa. Siistiä. Jännän muotoinen on sivusiivet tuossa tuossa paksut. Joo. No on fiberglassia, mitä se on? Niin, lasikuitu. Niin. Tuolla äijä keräilee simpukoita kylmälaukkuun. Kuulemma. Are they shells? Joo. Joo. Ihan siistiä, en ole nähnyt tuotakaan ennen. Kylmälaukku kelluu tuolla mukana. Tässä on Tommi paikallinen CCTV. Eli CCTV. nyt sä Oh. näet, miten näytetään sitten kaikille, jotka ei pääse tuohon ihan snorklailemaan eikä halua mennä veteen, niin tossa on tyyli Filippiineillä. Eli joo, tää on ihan hieno. Hieno sitten vanhemmille ihmisille, Joo. jotka ei välttämättä ole niinku ikinä tai uskalla mennäkään veteen ja pistää maskia päähän. Tuollaista. Tämä on aika pelottavaakin olla tuolla tietenkin. Varsinkin jos saa uja. Kyllä, nimenomaan. Okei. Se näkyy aika kivasti tuon lasin läpi niin kuin akvaario. No niin näkyy joo. It's down here. Okei. Eri. Nyt näkyy hyvin korallit tuosta. Joo. Se on hauska systeemi just sellaisille ihmisille tosiaan, jotka ei niin kuin vaan yksinkertaisesti Ei. voi mennä snorkeleen. Joo. Siellä näkyy joo. Siistiä. Thank you. Joo. Siellä on lepakoita, hedelmälepakoita, fruit bats, tuolla nukkumassa. Kyllä ne päivisin nukkuu. Joo, siellä ne roikkuu. Aika paljon. Kumpa paljon, joo. Siistiä. Se on tietyn sesongin aikana, niitä ei aina kyllä ole tässä. Joo. Ne on isoja. Lami? Bad lami? Lami. Siellä niitä on. Joo. Päiväunilla. Päiväunilla. Roikkuu enemmän, joo. Joo, siistiä. Tanki maksaa 2,000 litran tankki varmaan 500 €. 400. Tää on australialaisen talo ollut, tai ravintola, kun se on ollut, Taifuuni hävitti, niin tossa on, tää on jäljellä. Oli 4 vuotta sitten. 4 vuotta sitten Joo. kyllä. Joo, on tuo aika pahasti kärsinyt tältä puolelta. Joo. Kuulemma 16. joulukuuta. Daydream Laguna Resort. Joo, okei. Tästä meni tää 22 tää koko satama-alue ja siihen oli niillä ideaa jotain rakennuksia tehdä ja Joo. se oli vähän isompi menetys. Siellä tullaan takaisin Dajasaanin satamaan, eli tätä me lähdettiin jo. Joo. Siellä melotaan puukalalla. Siellä koko perhe mahtuu tuollaiseen pikkuveneeseen. Meistä kumpikaan ei mahtuisi tuohon veneeseen. Ei missään nimessä. Ja se on nyt just semmonen, mikä on veistetty yhdeltä puusta. Niin hyvä puuta se on. Täällä on Aleksin pyörässä runko vaihdettu tähän. Onko tää N-Maxia vai X-Maxia vai X-Maxia runko? Siinä on vanha runko, 6 vuotta vanha. Niin ruosteessa, että sieltä puuttuu kokonaisia paloja sun muuta. Hitsaus ois maksanut 15 000
kun ne ois korjannut hitsaamalla tätä, Joo. niin uusi runko maksoi This is your 18 old 500. one, sir. Every bushings are Oh yeah. Yeah, you can keep that one. and the brake pads. Oh yeah, that one, yeah. No niin, alkoi satamaan. The whole range. Meikä vissiin ajaa tämä We remove it and we X-Maxi. there. Ajaa tonne kämpille sit. Eikö hänen hotelli? Jaa, saako satamaan? Joo. Okei. Valaitsin ilas. Ei oo flip-floppeja nytten päällä, että I will try to eikö se niin justis. I suppose I need. Eikö taksikuski elokuvassa sanota, että kumpa tulisi sade ja siivous kaiken tämän scheissin tältä kadulta pois, niin täällä sataa nyt. On mukava, virkistävää. Tuli mieleen yksi kaveri, jonka nimi on täällä. Tuli mieleen yksi kaveri, jonka nimi on Rasta. Rasta Ville, niin se lukee Rasta seinässä. Se on asunut Filippiinään pitkään aikaa, niin tuli vaan mieleen. Puhutut sä myös hänestä. Kova jätkä, hyvä jätkä. Tuossa traikissa lukee, että Retired Ladyboy ja Kava Saki. Joo, täällä kirjoitellaan kaikenlaista näihin. Oman tyylin mukaan kukin. Lyödä kukkasia sisään ja siinä on taas uusi tarina, että kuinka Yamahan runko kestää Joo. tarkkaa 5,5 vuotta, kun se ruostuu pukkiin. On kyllä ruosteessa Oi toi. morjens. Näyttääkö se olla meren pohjassa? Juu, ja sieltä puuttuu esimerkiksi täällä perässä tää pitäisi jatkua tää putki. Eikä. Niin se oli kokonaan syöpynyt pois ja siitä ei ollut enää mitään muuta kuin Ei, niinku tää on pieniä vaarallista. muruja. Joo. Todella Ai- vaarallista. Just. Miten sä hoksasit, että se kaipaa vaihaa? Kyllä se niin kun tuntee, että se ei ole ihan täydessä iskussa. Niin Joo. Nyt on uusi runko. Mulla oli avovaimo huolissaan, kun mä tuun Mindanaon saarelle, niin täällä olisi paljon niinkö muslimikaupunki, mutta eihän tää on muslimikaupunki. Täällä on ihan... Aleksikin sanoi, että yksi moskeja vissiin, mutta tossa on Christian Learning Institute, Christian Community ja paljon kirkkoja ja niinkö täällä Pohjois-Mindanaolla ei ole niinkö tätä terrorismia tai tämmöstä niinkö tiukkaa muslimimeininkiä. Ei oo Maravin kaupunki on täällä jossakin, niin siellä oli sota. Ihan kunnon niinkö Irakin tyyliin sotaa, mutta vuosia sitten. Alle 10 vuotta sitten kuitenkin, mutta ei täällä. Tää on ihan tämmönen normaali filippiininen kaupunki. Mutta tosiaan oli Aisa huolissa, että mihin mä oon menossa Mindanaolle, että varovainen siellä. Joo, Surigao Dreamsin tämä nyt korjattu X-Max. Taitaa olla 300 tämä muistaakseni, niin Aleksi minä ostaa lihaa tuolla ja automaatin kautta takas resortille. Tää on tämmönen kiva 2-3 McDonaldsin ja montakohan Jollibee täällä oli? Se oli sitten 5. Ja useampi Jollibee muutenkin on kuitenkin Surigaosta, ei ole mikään pikkukylä enää silleen. Hedelmäostoksilla on the way to Surigao Dreams. Ja. Ihan viihdyn kyllä Surigaossa, voi suositella paikkaa. Tuolla on jopa KFC-ravi tuolla, jos tykkää näistä. joo, no niin. Siinä on meidän surullisen kuuluisa aloe vera purkki. Eli tää on lähtenyt Tuukalta Tampereelta tää homma. Eli hän osti tänne yhden aloe vera purkin ja sanoi, hän palo tietysti pahoin, vaikka suomalaiset sanoo, että he ei ikinä pala. Hän osti tänne yhden, käytti sitä jonkun verran ja sanoi, että jätät seuraavalle. Ja diili on se, että silloin kun joku tämän purkin saa tyhjäksi, hän joutuu ostamaan uuden. Joo. Ja se kiertää kiertopalkintona ja suomalaiset sanoo, minä en pala ikinä, niin me ollaan nyt varmaan sanen toistakymmentä purkkia mennyt jo. Eli tää on riittosa ja nyt itse
Tommi joutuu käyttämään tätä meidän snorkelareissun Joo, jälkeen, joten kyllä. siitä ole hyvä, se on Joo. ilmasta, mutta mikäli sen loppuun kulutat, niin Joo. ostat seuraavan. Joo. Ja miten tää on melkein 100%. Kyllä. Ja tää toimii oikeesti, koska Ja mä se kyllä viilentää todella Joo. hyvin, että mä en oo palannut Mä enää huomaan, moneen että vuoteen. punottaa vähän tuo käsi nyt. Sulla punottaa. Mä laitoin 100. Joo. Mä laitoin 100, sä Niin näit. sit aurinkorasvaa. Niin. Se on käsittämätön, että Joo. millä sä silti... Mutta se saattoi olla vähän vanhentunut tai jotain. Se No aurinko- voi olla, eihän tuollaista pitäisi tulla edes vesi ja tuuli läpi. Niin. Mutta joo, siitä. Ei muuta kuin iholleen. Joo. Ollaan menossa katsoa näitä huoneita tässä, niin Aleksi ohjaa. Okei. Mennään tän takapihaa pitkin kuule. Siinä on huone 3, 4. Kaikkiin näihin 2 huoneeseen on yhteinen niin kuin pääsy. Eli meillä on paljon vieraita, jotka vuokraa 2 huonetta yhdessä, niin niillä on oma terassi silloin edessä. Meillä on nyt noin täynnä, niin me päästään näyttämään tää 5 ja 6 tänä perällä. Täällä on vähän luonto tehnyt tehtävää, eli niin palmun juuret on tullut tästä näin sillä, että me ollaan jouduttu vähän niitä pätkiä. Eli tää on ainoa huone, mikä ei pääse pyörätuolilla tällä hetkellä. Mutta me ollaan Joo. mietitty, että me tehdään nyt ralli tästä uusista. Okei. Tämän niin disabled customer. Mutta voiko sitä käyttää, jos ei ole vammautunut, niin saako pyörätuoli muutenkin? Voi! Vai? Kuka jaksaa käyttää jalkoja? Niin, no just näin. Tässä on muun muassa nyt huone 5, eli nämä on tällaisia pikkukoppeja, missä on ilmastoinnit ja kuuma suihku. Meillä on yllättävän iso kylppäri. Moni on kommentoinut sitä, että me ollaan ehkä käytetty vähän liikaa tilaa kylpyhuoneeseen, niin tää on tällainen niinku Joo. isohko. Mutta lämmin suihku, se nyt on pakko olla nykyään. Joo. Mulla ainakin on tosi hyvä paine mun huoneessa. Joo, Bideessä on tässä. Kyllä, meillä on aikamoinen prosessi ollut se, että me ollaan saatu paine tänne kuntoon. Eli meillä on oma kaivo ja sitten meillä on painetankki. Ja itse asiassa mä oon tehnyt ne kaikki itse, ne jutut. Joo. Ja siinä oli aikamoinen höylääminen, että me saatiin tasainen paine koko matka tänne esimerkiksi viimeiseen huoneeseen. Ja se on vähän haasteellista ja moni valittaa sitä painetta Filippiineillä. Ja varsinkin kun touhutaan noilla sähkölämmitteisillä suihkuilla, niin jos paine menee alas, niin silloinhan tietysti tulee helvetin kuumaa vettä. Jos paine menee taas ylös, niin sitten tulee kylmää. Eli se on sitä kuuma-kylmä sulipuolta. Ja toi on hyvä, että- ollaan saatu se tasaiseksi. Että tuo sähkö on tuolla katossa, eikä silleen, että se on vieressä. No kyllä joo, että se ei ole se ihan suoraan vielä. Monesti se on siinä. Joo, ja se on meillä on maudatus täällä, että me ollaan Joo. suomalaisittain tää ihan maudatuspiuhalla. Sieltä ei sähköiskua saa niin kuin taas paikallisittain on mahdollista. Mulla tuli yksi homma mieleen, mitä sulla ei ehkä tullut, niin tuo inverteri, ilmastointi on tosi hiljainen. Se on joo. Että Kyllä. se, No tää on split type, eli ulkoyksikkö on tuo seinän ikkunan takana ulkona, eli se on se kompressori, mikä pitää Joo. ääntä siellä. Eli nyt Filippiinillähän on tosi yleistä tämä window type, eli silloin periaatteessa on se yhtä yksikköä ja silloin se kompura kuuluu Niin. sisälle asti. Se on tosi yleinen täällä, että- Se on vähän kalliimpi vaihtoehto, mutta se kyllä on tosi... mä oon itse tottunut siihen ääneen, mutta moni ei ehkä ole siihen. Joo, kyllä. No siitä sitten auringonlaskua kattelee. Ja... Harvoin on kyllä rahtilaivoja näkynyt. Toihan on muuten ihan hieno. Tää ei ole oikein minkään rahtiliikenteen varrella. Että en tiedä mitä nää on sitten. Joo, tämä on tämmönen Infinity Pool ja sitten Infinity Sea. Että ei näy edes vasta rantaa oikeastaan. Ei nää, mutta kirkkaalla kelillä näkyy poholi suoraan eessä. Kamikini näkyy normaalisti tuolla vähän vasemmalla. Joo. Leitensaari on sitten ja tuo näkyy Limasava. Eli kyllä tässä niinku... Nyt on tosi pilvinen keli sinänsä. Niin. Menetetään huomattavasti sitä saarinäkyvyyttä. Joo. Mutta oliko tässä, sä sanoit, että Taifuni kävi tässä, niin mitä tuolta rannalta löytykää? No joo. Meidän rannalle tuli rekan rengas ja se oli meille jo iso juttu, että me päästiin, se oli helvetin kokoinen ja painava. Me päästiin rullaan se tonne ja tehtiin siihen hienosti kivet ympärille ja kukat sisään. Mutta meillä tuli tosiaan naapuri Tomakselle Jenkeistä, joka on mun lähin naapuri, niin sinne tuli kokonainen hevonen. Ja se oli kyllä... Vois linkittää se oli kuvan karmiva tähän. näky. Me voitais linkittää Joo. kuva tähän, joo. Ilman muuta. Se ei ollut enää niin hevosen näköinen siellä, se oli paisunut semmonen
pussukka tai tämmönen. Joo, Jossa on turvasta huomasi, että se on vielä hevonen. mutta luita näkyy ja kaikki. Mutta kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, että kyllä se hevosesta menee. Ja meidän aikana tähän on tullut niin Syvänmeren kaloja, mä en muista nyt mikä sen nimi on, mutta se oli sellainen 3 metriä pitkä. Ja se on yleensä niin kuin Filippiinien taikauskomuksen mukaan semmoinen, että kun toinen huuhtoutuu rantaan, niin tulee maanjäristys. Joo, mä oon kuullut, mä tiedän tämän kalan. Ja meille tuli, se oli, ei sen devitti ole, mutta siis vastaava. Mutta nyt on viimeisen vuoden aikana tullut muun muassa delfiinin pää tuohon rantaan. Ja se on vähän sellainen ikävä juttu, että se sitten niin kuin äkkiä haudattiin ennen kuin sitä pääsee kukaan pällistelee. Ja... Se on vähän niin kuin joku koiran pää. Niin kuin delfiini on semmoinen älykäs olento. Se on todennäköisesti jäänyt kalastajien verkkoon ja sitten katkaistu pää machetella ja loppuruumis, en tiedä mitä on tapahtunut, mutta se me haudattiin nopeasti, ettei sitä, ja se, että siitä ei kukaan ota valokuvia ja muuta. Että delfiini on kuitenkin sellainen... Niin siis sun rantaan tuli se delfiini? Se tuli tähän suoraan eteen. Se oli oikeastaan niin kuin me ollaan nyt just siitä. Just joo. Ja on tuohon kuollut delfiini tullut ennenkin, mutta nyt oli pelkkä pää, niin se oli jotenkin hirvittävä. Ja en kyllä tykkää, että paikalliset menis sitä sitten sinne kepeillä tökkiin sun muuta, niin me haudattiin se äkkiä, että meillä oli lapiotiimi ja saatiin se syvälle tonne. Ja sittenhän se tietysti nousuvesi vie sieltä mennessään. No muutenkin tää on niinku erikoinen tää ranta, kun tää on näitä, mikä Pebble Rocks. Tätä sanotaan pikkukivirannaksi tuollain suomalaisittain, mutta tää on ihan tällainen Pebble Beach. Ja tämähän totta kai muokkaantuu aika paljon, että nythän tässä on ollut näitä pikkutaifuuneita, niin aallot on tuonut ihan erilaista kiveä kuin tämä normaalisti on. Joskus se on sellainen puoli hiekkaranta, joskus siinä on isoja musia, mutta nyt tuossa on niin kuin pääosin esimerkiksi toi osuus, niin se on sellaista golfpallon kokoista kiveä. Ja... Joo, ja ei todellakaan ole terävää, se on kaikki pyöreitä kiviä. Ei, se on pyöreitä, joo. Se on ihan täysin. Ja... Että siinä on tietysti omat haasteensa kävellä tuollaisessa kivikossa välillä. Varsinkin kun se on sellaista isompaa musaa, mutta meillä on se etu, että ei ole kyllä sitten hiekkaa silmissä ja korvissa ja kaikkialla, että toi kivi on kyllä semmoinen, että minä tykkään ainakin, kun täällä asuu. Joo, on kiva. Itellä oli eka iltana yllätys, mukava yllätys, että täällä on vettä. Että suurimmassa osassa hotellihuoneista Filippiineillä ei ole vettä, ilmasta vettä tarjolla, niin täällä on, että eihän sitä kukaan muista ottaa sitten mukaan huoneeseen, ja varsinkin tämän saunomisen jälkeen, niin se oli hyvä yllätys. Ja vedenkeitin. Täältä löytyy myös suomalaista kirjallisuutta. Ihan Aleksi tuonut kontissa tuolta maailmalta. Hei, Matt Manners! Sulla on Matt Mannersia täällä. Joo, siistiä. Selvä. Väliaikaisesti tossa tuo X-Maxin runko. Ja edelleen kuinka ruostunut se on aika kumma homma. No niin, käydään kattoo meidän valttikortti eli uima-altaan vesi. Meidän ei tarvitse käyttää klooria paskaakaan sen takia, että meillä on jatkuvasti juokseva vesi tuolta ylhäältä noista lähteistä. Eli meillä menee 200 metriä yläjuoksulle putket tonne kaikkien rakennusten, mitä tuolla ikinä hökkeleitä on niiden yli, jolloin se vesi on täysin juomakelpoista, mitä naapurusto juo. Me ollaan tehty tähän tällainen betoniallas ja tuolla näkyy nuo putket. Ja vedetään ne sisään tuohon altaaseen. Sieltä tulee tasaisella syötöllä vettä tuohon väliaikaisaltaaseen, missä on keskellä sellainen 2 metrin valli kiviä ja mursketta ja kaikkea, joka suodattaa vielä sen pienenkin hiekan sinne toiselle puolelle. Ja sieltä se viimeisen päälle puhdas vesi tulee sitten niin kuin näitä putkia pitkin täältä ja menee suoraan uima-altaaseen sisään. Eli tuosta näkyykin vähän toi, mikä siellä on niin kuin meininki. Eli nyt me pidetään sitä tollain, kun vähän satelee, niin me pidetään sitä tollain vähän ulkona, että se tiputtaa sinne sillä, että allas pysyy täynnä kuitenkin. Mutta noi kivet ja murskeet sun muut, ne suodattaa tonne puolelle se tosiaan kaiken lian. Ja tää on sitten tällä puolella, missä se tulee ulos, niin se on täysin puhdasta. Ja samaten meillä on tuolla katolla tehty ränniin reikä just sellaiseen kohtaan, että se vielä tiputtaa tonne puolelle myös kaiken sadeveden. Eli tollanen 2,5 neliön katto, niin kovalla sateella niin se tulee sieltä. Osaisin arvioida, että varmaan putkissa tulee sellaista 1000 litraa varmaan tyyliin tunnissa, niin ei kun paljon nopeammin. Mutta se on meidän valtti, niin me päästään koko ajan vaihtaa vettä, meidän ei tarvitse niinku stressaa siitä ollenkaan.
Eli kun saa mennä yli tuolta Infinity-reunasta ja lisää tulee. Ei tarvitse kerätä. muuten tämä palmuparina. No joo, tää on kyllä hauskaa. Eli Typhooni silloin 2021 joulukuussa, niin tässä silta oli rakennettu alun perin täysin suoraan linjaan tänne. Ja se oli kääntynyt sitten aaltojen voimasta tonne sivulle. Ja me ruvettiin kaivurilla, sitten me oikastiin se, niin kuin, että me oikastaan se takaisin, mutta se ei mennyt ton pidemmälle. Ja mä ihmettelen, että mikä piru siinä on, että toi palmu tuli vastaan tossa niin, että me ei saatu sitä enää 90 asteen kulmaa. Sitten mä kattelin vanhoja kuvia, mitä on ottanut ennen Typhoonia. Niin tää on vielä meidän korkein palmu, niin tää oli ennen sellainen 6-7 metriä tuolla suunnassa. Niin aallot siirti sitä niin kuin pystysuunnassa. Ja nykyään se kasvaa tossa kohtaa ja tuottaa täysin kookospähkinää ja voi hyvin. Eli nämä on näitä ihmeellisiä kyllä asioita, millä tollanenkin voi vaan niin kuin pystyssä pysyä sellaisessa myräkässä. Ja Niin se oli tällä oikealla. se oli niin kuin oikealla tuo rannan puolella, sanotaan nyt sellainen 6-7 metriä oikealla. Ja se näkyy tästä vissiin tämä Joo, betoniroja. no joo, tässä on ollut ennen sillan niin kuin suoralla ja me ollaan lisätty vaan tähän niin kuin tää betoniralli silloin, mutta tää on ollut suoraa linjaa tonne, eli suoraan palmun kohdalla toi silta. Pystyssä. Palmu kävelee tonne. Palmu on kävellyt 7 metriä tänne vuorille päin. Ihmeellisiä asioita, mutta näin se vaan menee. Siellä kalat hyppii. Mitähän kaloja ne on? Onko ne sardiini? Mutta siis, pakeneeko ne vai syökö ne? Joko niitä syödään tai ne syö, mutta... Oh. Mutta illallahan on aktivoitu meren-elämä. No niin, siellä lentää. Wow! Siistiä. They enjoy the sunset. Yeah. Hmm. Well, you can see their fins. I think the fishes are palaiyot. You can see the fins. Yes, the fins are here. Bad joke. Black. I mean, it's black.